Moi, mun nimi on Vindi ja tää on mun eka video. Ja mä tiedän, tää on ihan täyttä kuraa. Tää mun videot ei ehkä oo mitään kauhean hyviä, koska en mä osaa tehdä mitään videoita. Mutta mä uskon, että mä tuun kehittymään tässä tän matkan varrella. Mä pyrin tekemään tänne videoita niin usein kuin mahdollista, sillä mä rakastan videoita tekemistä. Mä rakastan kuvaamista, editoimista, suunnittelemista, kaikkea. Mutta aina vaan ei oo aikaa, koska on mun koulu ja elämä. Mut mä silti teen videoita niin usein kuin mä vaan pystyn. Ja mieti, jos sä nyt tilaat mut, sitten kun musta tulee, tai siis kun musta tulee semmonen kuuluisa YouTube-stara, niin sä voit leveillä kaikille, että mä olin niinku ton ekoja tilaajia. Joten kannattaa tilata mun kanava, please. Et se niinku kannustaa mua ja tykkää tästä videosta ja kommentoi tonne alas, mitä mieltä sä olit. Ja ehdota vaikka jotain, mitä videoita sä haluaisit, että mä seuraavaksi tekisin. Mutta musta tuntuu, että tää video on nyt tässä. Mä tiedän, tää oli ihan täyttä kuraa. Mut kyllä mä vielä tästä edistyn ja opin tekemään parempia videoita sun kannustuksella. Kannattaa käydä seuraamassa mut myös Instassa ja Snapissa. Musta tuntuu, että tää video oli tässä. Älä unohda tilata. Se on moi! Ja